Tiistaita vaan. Olis taas kauppakassia. K-Marketin kauppakassia. Mitäs herkkuja sieltä tuli haettua? Kävin postissa samalla. Vaasan Sport, näkkileipäs. Jälkiuuni palaa. 5/5 leipä. Kaksin kappalein. Mitäs toinen pakkaseen? Mitäs muuta? Perunoita pitkästä aikaa. Perunia. Kiinteä peruna. Käy varmaan vaikka paistoperunaksi, niin eiköhän näistä jotain pyttipannuakin saa aikaiseksi. Kiinteä peruna. Tän takia kauppaan periaatteessa lähdin, kun niin saatanasti rupesi tekemään mieli herkkusieni salaattia. Ei ollut forssan, se on melkein paras, mutta kyllä tääkin hyvää on. Kallista kuin perse, mutta että välillä täytyy herkutella. 2 kappaletta. Tai näitä on kaikkiaan 3. Jos nyt 3 päivää enää riittää, riippuu paljonko syö. Mitäs muuta? No rasvaahan pitää aina olla varastoon. Rasvaa. Floora on melkein parasta. Muistin ottaa lisää suodatin pusseja, niin saa taas teen kanssa. Tällaiset ostokset. Joo, mitäs se posti kuljetti sitten? Sportta more. Outlaw. Mikä perkele tää nyt oli? Enää muista. Sportta more. Telkaskin näkyy jotain mainoksia. Tällainen laatikko. Mitähän tämä on syönyt? No sieltähän tuli tällaiset kengät. Uudet kengät tuli. Katsotaas minkälaiset ne on. Katsotaas minkälaiset kengät sieltä tuli. Samanlaiset kuin vanhatkin periaatteessa. Samanlaisiltahan nämä näyttää. Samanlaisilta. Joo, tällaiset. Ihan samanlaiset kengät. Ainoa ero, että tässä on tällaiset nämä. Nämäkin on muuten muovia vissiin. Ei laslois käytä noita ylimmäisiä, ellei sitten ihan mettää lähde rämpimään. Normikäytös ne ei tois käytettyä. Joo. Tällaiset popposet. Hyvin mahtuu joo, kun 4/5 otti samankokoiset kuin edelliset kiinni. Ei ole yhtään liian isot eikä pienet. Just sopivat. Joo. Siinä on vähän jämäkämmät nämä on kuin noin vanhat. No, siinä on taas kenkiä 2-3 vuoteen näin näkyy. Joo, on ne vähän jämäkämmät. No vanhat rupeaa olemaan niin lässähtäneet ja muutenkin, että näin. Siinä tällaiset. Mitäs nää nyt makso? 4/5 on numero. Mitähän nää nyt makso? En kyllä muista yhtään taas. No ei nää nyt ainakaan 50 enempää ollut. Ihan edulliset. Haltti on tuttu merkki Laslolle. Ei kun tietää noita on koon katon, niin sen takia tuli hommattua lähinnä samantyyliset. Muutenkin. Mut joo. Eiköhän näillä taas kelpa kesälläkin mettässä vaeltaa, jos siltä tuntuu. Ympärivuotiseen käyttöön nää on.
tällaista.